tai on Bryant Miley, kova painija jenkeistä, voittanut ohioon osavaltion mestaruuden. Harjoittelu on mennyt hyvin, kovaa on harjoiteltu ja Puhakan kanssa painittu, että siinä on hyvä lähteä tuohon otteluun. Otteluhan on tarkoitus pitää pystyssä, että kaveri tulee varmasti vahvasti haluaa kaataa ja sinne painii, niin pidetään me se pystyssä. Otteluhan ratkeaa siihen, mulla on ihan järjettömän paljon kovempi kunto, kaveri väsyy, niin sitten lopetuspaikka tulee sieltä, jos on tullakseen, tai sitten mennään pisteille.